19. syyskuuta 2013. Toiminnallinen seminaari Kiltakoulut. Mitä kiltakoulut? Miksi? Miten? Mikä juttu? Nyt. Kiltakoulujen ydinajatus on se, että opetamme oppilaita avoimesti työvaltaisin menetelmin somea hyväksi käyttäen. Tärkein asia nimenomaan, kun ruvetaan rakentamaan uutta rakennusta, on se, että oppilaat pystyvät olemaan samaan aikaan sekä teoria pienesti istumaan, rauhoittumaan jonkin paikkaan osan porukotaan koko porukan kanssa, ja samalla pystytään tekemään myös pajatyöskentelyä. Kiltakoulujen kuningasajatus on sosiaalinen media yrittäjyyden tukena. Kiltakoulut tarjoaa opettajille mahtavan tilaisuuden verkostoitua toisiin opettajiin, saman alan opettajiin eri oppilaitoksissa ja järjestää yhdessä opetustilanteita niin, että aika ja muut resurssit käytetään tehokkaasti. Tapahtumaan tuli tosi ihanasti eri puolilta Suomea väkeä. Tekniikka aiheutti vielä ongelmia. Ensi vuonna mennään opiskelijavetoisesti ja toivotaan, että tekniikka kehittyy. Tulevaisuus on lasten käsissä. Sitä varten tehdään tätä työtä.